Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. En äänestä tähän tyyliin laaditun valtuustoaloitteen palautuksen puolesta. Tämä valtuustoaloite on ongelmallinen muun muassa siksi, että jos lähdetään kieltämään SETAn kouluvierailut, voi tämä johtaa yhdenvertaisuuden nimissä myös muiden tahojen kanssa tehtävän yhteistyön päättymiseen. Tällöin saattaisi loppua yhteistyö esimerkiksi Jyväskylän seurakunnan tai erilaisten järjestöjen kanssa. Jos Jyväskylässä aiottaisiin ostaa SETAlta palveluja, vastaukseni olisi toinen. Kuten kaupunginhallitus on jo vastannut, Suomessa opetussuunnitelman perusteisiin kuuluvien asioiden käsittelyyn ei tarvita huoltajan lupaa, eikä huoltaja voi kieltää perusteiden mukaista opetusta. Tältä pohjalta kouluissa myös opetetaan perusopetuksen opetussuunnitelman mukaisesti sukupuolen moninaisuudesta. Olimme asiasta henkilökohtaisesti mitä mieltä tahansa tai pidämme mitä tahansa totuutena. Tietääkseni Jyväskylän kouluissa oppilas voidaan kuitenkin huoltajan pyynnöstä vapauttaa osallistumasta vakaumuksen vastaiseen koulun toimintaan tai oppitunnille, jonka oppilas voi korvata toisella tavalla. Kaikille sopiva neutraali opetus on täysi mahdottomuus, eikä sitä voida koululta vaatia. Mikä on toisen neutraali, on toisen triggeri. Mikä on toiselle totuus, on toiselle kyseenalaistettava asia. Mikä on toiselle pyhää, on toiselle yhdentekevää. Tärkein kasvatustyö tehdään kodeissa. Pidän itse vanhempana tärkeänä, että lapseni osallistuvat vapaasti kaikkeen koulun toimintaan ja saavat koulussa myös erilaista opetusta kuin mihin kodissa on totuttu. Tämä avaa hurjan hyviä keskustelumahdollisuuksia perheen kesken. Lasten ja nuorten identiteetti, mielipiteet ja arvot muodostuvat vahvemmiksi, kun asioita on vapaus pohtia kotona ja koulussa eri näkökulmista ja kyseenalaistaakin. Tänä päivänä nuorisomme löytää kaikenlaista tietoa ja varsinkin sieltä tiedon vierestä, netistä ja kuulee kavereilta. Siihen verrattuna kouluympäristössä tapahtuva toiminta on valvottua ja turvallista. Kun nyt on erittäin harvinainen mahdollisuuteni olla päiväni valtuutettuna, jaan teille havaintojani tuolta kovalta takapenkiltä. Tämä valtuustoaloite on tällä valtuustokaudella laskujeni mukaan samasta aihepiiristä noin 3. Puheenvuorojen alkaessa olo on kuin päiväni murmelina. Jo etukäteen tiedämme, että palavia nuolia lentää oikealta ja vasemmalta, vuorosanatkin ovat pitkälti ennalta tiedossa. Lopputulos on tyhjä ja repivä. Äänestystuloskin on ennalta arvattava. Ymmärrän, että jokaisella valtuutetulla on itselle tärkeitä asioita, joista kokee olevansa myös äänestäjilleen vastuussa, mutta riittäisikö jo tätä lajia? Erityisesti lautakunnissa tehdään hyvää yhteistyötä yli puoluerajojen, ja sitä kallista aikaa ja resursseja toivoisin täälläkin käytettävän fiksusti. Kiitos. Ja seuraava puheenvuoro.